Tersmo ja Kives-veljekset. Viime kerralla tarina jäi jännittävään kohtaan, kun Tersmo harmaa Kives-linnasta ja Niklas Kulligren Viherkulliaho-klaanista lähtivät matkalle kohti pohjoista Jääspermavuoristoa, jonka uumenissa tarinan mukaan elää suuri jätti, joka vartioi mahtavaa esinettä, joka antaa sen omistajalle voimat, josta useat voisivat vain uneksia. Täällähän kohta jäätyy kassit perkele, huudahti Niklas, joka johti kaksikon matkaa vuoristolle. Totta. Meidän pitää löytää suojapaikka, Tersmo murahti Pervo Virne kasvoillaan. Edessään he näkivät suuren puun, jonka juuret muodostivat luolamaisen kuopan. Tämä saa kelvata, tokaisi Niklas. Tersmo ja Niklas viettivät yönsä puun juurien muodostamassa luolassa. Aamulla herättyään he jatkoivat pirteinä matkaa pohjoiseen. Enää muutama päivä niin olemme perillä, Tersmo, sanoi Niklas hieman väsyneellä äänellä. Lämpötila kylmeni ja suuret lumimyrskyt olivat este. Navigointi oli vaikeaa myrskyissä. Ystävämme alkavat ehkä jo väsyä. Näyttäisi siltä. Miten he selviävät lopun matkasta? Vain kesävaatteet päällä ja sandaalit jalassa? Ensi kertaan.